Me tarvittais joku legendaarinen ja ehkä Suomen vaarallisin pelaaja Kreidalla auttaa meitä. Makel! Hey shit, my bad Big G. En mä tiedä, että sä oot siinä. Osaksa onkin vapaa PV. Toi käy. Tänä. Onkin vapaa PvPtä. Joo, et sä voi ilman sitä pärjää. Okei, no. Tehdään tää sit mun tavalla. Oh, damn. Tossa on niin syvä rotko, et sä et selvis siitä. Sieltä tulee joku. Mä tulin hakee Gretlin pois teidän käsistä. Ah. Yksi! Ei.